Alright, tänään taas arvostelu Läkerolli uudestaan. Meillä ei ollut mitään, mutta se on sama vitun maku. Ja nyt että saadaan vähän kiinnostavampi, niin meidän tuo Varjoran kanssa vaatti viime arvostelun tehty teho. Nyt mä oon tämmönen tehosammio. Niin nyt vittu mä laitetaan näitä Läkerolleja sinne upotetaan ja katsotaan muuttuuko maku mitenkä. Assistentti Touko, haluatko tiputtaa Läkerollia? Ei. No vittu, okei, minä sitten. Noniin. No. Jos minä Nyt ihan rehellisesti olla, niin eihän se vitun maku muuttunut yhtään mihinkään. Jos me aletaan se hetken aikaa tuolla lilluskella. Oho! Oho! Kemiallinen reaktio. Heitti pidemmäksi aikaa, niin kato. Se kiehuu. Sekoitetta vähän. Ei se hoita. Eiku. No käydä. Jumalauta. Mitä vittua? Mitä vittua tapahtuu? Hei, mulla... Hei, annetaan se vähän aikaa olla se. Testa, muuttuuko teho? Oho! Oho! Teho muuttuu ihan vitu eriltä. Tästä. Teho otti ihan vitusti makuumuutosta. Juu. Vittu kyllä mitäs tehdään sillä? Jota muutetaan hieman. Sitä. 1, 2, 3. Sitten tehdään vituusti noita tonne. Laittaa niille sekoittaa vähän opsivasaralla. Otan ne sihistä vähän aikkeen. Ja kohta maistetaan, onko iso maku. Pistetään nyt video hetki. Ei kun vittu nyt suossa. Tosta menee pauha. Nonni, nyt on nämä Läkerollit tuolla ollut. Noniin. Maistetaanko Läkerollia? Ota säkin yksi Läkerolli. Tässä onko maku muuttunut, kun ne oli tullut vähän aikaa. Touva. No. Nyt on kyllä se maku muuttunut. Oho. Oho. Oliko ihan... Mitä vittu? Nää on oikeesti niinku muuttunut noille makkuun. Niinku, nää maistuu oikeesti erilleen. Tuo teho on imeytynyt aihe. Aivan vitun paskaa, hyvin. No ei se nyt hyvin oo, mutta kuitenkin joku muutos saatiin. Aivan helvetin hirveä. Ei se nyt hyvää ollut. Ota, no okei on. No, joo. Nyt maistetaanko tehossa eri No. Kyllä se eriltä maistuu. Eri asia on, onko se parempi vai ei. Miten sanois, että ei oo parempi? Tai ihan paskamaku. Aivan vitun paskaa. Tässä kyllä paska se on. No sen verran paskaa nyt. Nää voidaan tuolta vasaralla. Paskaa. No. Joo. Mikä se on arvo? 0. Mä annan ykkösen, koska se sihinä oli siisti, mutta se oli muuta aika paskaa.